Terve! Juomatehtissä on täällä kenkä ramuna, matsan green tea. Ja tätä juomaa, jos joku muukin haluaa, niin Asian Ford Marketin sivulta näitä voi tilailla. Ja harjo, otetaanpas täältä tämä. No, tulee nyt sieltä, jolla tämän putelin saa auki. Noin. Näki. Kumimainen tuoksu. No, maistetaan. Tämä on vähän itselle turhan outon makuinen. No kyllä tätä nyt juoda pystyy, mutta ei ole kyllä silleen hirveästi minun makuun. No, arvosanaksi tuolle voisi antaa 1,5/5. Ei ollut ihan minun juttu tuo. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.